Oikein hyvää huomenta, hyvät katselijat. Tässä on pastori Samuel Tuokkola Sion kirkolta ja tahdon toivottaa teidät kaikki jälleen sydämellisesti tervetulleeksi mukaan tähän Heijastin ohjelmaamme. Ja tässä ohjelmassa tahdon puhua nimenomaan teille, hyvät äidit. Ja katselemme ja kuuntelemme kauniita hengellisiä lauluja kauniitten Ontarion maisemien yhteydessä. Mutta ennen näitä teen tässä yhteydessä ilmoituksemme. Huomenna tiistaina lähetyspiiri kokoontuu Sion kirkolla aamulla kello 10 ja torstaina sanan ja rukouksen ilta kello 9. Vaan aikaan torstaina on myös tyttöjen ja poikien kerho Thursday Club. Perjantaina rukoussolu kello 19 ja ensi sunnuntain tilaisuudet kello 10 ja kello 18. Radiohartaus suomen kielellä. Joka lauantai aamu FM-kanavalla 95.5, siis lauantai aamuisin kello 8.30 FM-kanavalla 95.5 suomalainen radio-ohjelma. Ja tämä Heijastin ohjelmahan tulee siis maanantaisin aina säännöllisesti kello 9 kaapelikanavalta 10. Puhelinhartauden voit kuunnella puhelinnumerosta 522-5540. Siis numero puhelinhartauteen on 522-5540. Ja tarvittaessa saat kiinni minut, pastorin, puhelinnumerosta 522-2164. Päivä vain ja hetki kerrallaan. Siitä lohdutuksen aina saan, mitä päivä tuokin tullessansa, isä hoitaa lasta armollaan. Kädessään hän joka päivä kantaa, tietää kai. Hän on lähelläni, joka aamu.
taivas aina, tähän kulmaan yhä uudelleen. Kiitos Herra lupauksestasi, sinä annat minun levätä. Päivä vain ja hetki kerrallaan, kunnes johdat minut kädelläsi, riemun maahan päivän kirkkaampaan. Koska eilen vietimme äitien päivää, haluan tässä ohjelmassa suunnata tämän lyhyen puheeni nimenomaan teille, arvoisat äidit. Ja tällä kertaa olen valinnut tekstiksi
meille kaikille varmasti tutut Raamatun jakeet, jotka liittyvät kiinteästi pääsiäiskertomukseen, nimenomaan niihin hetkiin, jolloin Jeesus Kristus riippuu Golgatan keskimmäisellä ristillä, ja niihin sanoihin, mitä hän tuolta ristiltä sanoo omalle äidilleen. Luemme ne yhdessä Johanneksen evankeliumin 19. luvusta ja alkaen jakeesta 25. Täällä sanotaan näin. Mutta Jeesuksen ristin luona seisoivat hänen äitinsä ja tämän sisar sekä Maria Kloopaksen vaimo ja Magdala Maria. Ja kun Jeesus näki äitinsä ja tämän vierellä sen opetuslapsen, jota Jeesus rakasti, hän sanoi äidilleen, nainen, katso poikasi. Sitten hän sanoi opetuslapselle, katso äitisi, ja siitä hetkestä opetuslapsi otti hänet kotiinsa. Amen. Tässä lyhyessä Johanneksen evankeliumin paikassa Jeesus osoittaa huomion omalle äidilleen. Kun me luemme Jeesuksen maanpäällistä vaellusta Raamatun lehdiltä evankeliumien mukaan, me huomaamme, että siellä yleensä ottaen on hyvin vähän merkintöjä Jeesuksen äidistä, Jeesuksen ja hänen äitinsä välisestä suhteesta. Ja joissakin merkinnöissä, joissakin tapauksissa saattaa jopa olla sellainen kuva, että Jeesuksella ei olisi aikaa tai hänellä ei olisi mielenkiintoa omaa äitiään kohtaan. Mutta tässä tapauksessa, jolloin Jeesus riippuu ristillä ja hän on juuri siirtymässä ajan rajan tuolle puolelle, mehän tiedämme, että hän sitten pääsiäispäivänä nousi ylös, mutta tuossa hetkessä hän haluaa sanoa omalle äidilleen jotain erittäin merkittävää. Kun Jeesus sanoo nämä sanat, nainen, katso poikasi, ja sitten hän sanoo opetuslapselleen, katso äitisi, hän ei ainoastaan sano näitä sanoja sanojen vuoksi, vaan hän haluaa osoittaa tässä jotain syvempää huolenpitoa omaa äitiään ja tätä opetuslasta kohtaan. Itse asiassa näissä muutamissa sanoissa Jeesus tuo esille omaa luonnettaan, omaa rakkauttaan, omia läheisimpiä sukulaisia ja omia opetuslapsiaan kohtaan. Ja nämä sanat, vaikka ne ovat muutamat sanat vain kirjattuna tässä, ne todistavat siitä, että aivan siellä viimeisillä hetkillään Jeesus haluaa välittää tämän huolenpidon ja sen, että hän haluaa osoittaa rakkautta läheisimpiään kohtaan tässä Jeesuksen äidille ja hänen opetuslapsilleen. Ja tämä sama periaate toistuu Jeesuksen elämässä kautta koko Raamatun ja myöskin sitten opetuslasten elämässä. Jumala haluaa huolehtia, Jumala haluaa pitää hyvää huolta läheisimmistään. Monta kertaa me ajattelemme, että Jumalan sana, Jumalan huolenpito on kohdistunut noin yleisesti ihmisiin, ja sitähän se onkin. Jo pienoisevankeliumissa me luemme, että Jumala on niin rakastanut maailmaa, että hän antoi ainokaisen poikansa, ettei yksikään, kuka häneen uskoo, hukkuisi, vaan hänellä olisi iankaikkinen elämä. Yleisesti ottaen evankeliumin ilosanoma kuuluu jokaiselle ihmiselle kautta koko maailman. Mutta tässä nimenomaisessa Raamatun paikassa ja monissa muissa Raamatun paikoissa Jeesus osoittaa henkilökohtaista huolenpitoa lähimmilleen, rakkaimmilleen. Ja nimenomaan Jeesuksen äiti saa tässä tämän huomion osoituksen. Kuten me kaikki voimme varmasti sydämestämme todistaa, äidit merkitsevät meille hyvin paljon. Hiljattain tein täällä Sion kirkossa miesten piirissä, miesten kesken pienen kyselyn, ja tuossa kyselyssä halusin peilata vähän niitä ajatuksia, mitä miehillä, jo nyt ikääntyneimmilläkin miehillä, on omia äitejään kohtaan. Ja sieltä muistin syövereistä tuli esille toinen toistaan lämpimimpiä ajatuksia ja sitä rakkauden tunnetta, mitä meillä kaikilla on omia äitejään kohtaan. Jokainen meistä, uskon, meillä on joku hyvä muisto
joku hyvä mielikuva omasta äidistämme. Ja voimme sanoa sydämestämme, että jokaiselle meille oma äitimme on merkinnyt hyvin paljon. Toinen asia on kuitenkin kokonaan se, miten me olemme osoittaneet omassa elämässämme äideillemme tai isoäideillemme tätä, että me välitämme heistä, me rakastamme heitä. Ei se aina ole niin itsestään selvä eikä niin helppo, mutta sitten kun äitien päivä tulee, niin me kaivamme kyllä jostain esille kortin ja ostamme kukkaset ja muistamme äitejä. Ja tämä on tietenkin hyvä tapa, mutta voin todeta sen tässä, että me teemme sitä kuitenkin liian harvoin, jos se jää yksistään äitien päivän varaan. Kyllä äitit, jokainen mä uskon, ovat ansainneet huomion ja muistamisen useamminkin kuin kerran vuodessa. Tiedän sen, että monien teistä, hyvät katselijat, äidit ovat jo muuttaneet tästä ajasta iankaikkisuuteen, emmekä me voi heitä enää sillä tavalla tavoittaa. Minulla on se suuri etuoikeus, että oma äitini elää vielä siellä Suomessa ja Oulussa ja saan muistaa häntä. Ja aivan viime aikoina, viime vuosien aikana olen alkanut toteuttamaan tuota huomion osoitusta käytännössä enemmän kuin pelkästään äitien päivänä. Puhelinkeskusteluissa, kirjeissä, korteissa ja monissa muissa tilaisuuksissa, jolloin olen hänen yhteydessä, tuon esille aina sen kunnioituksen ja arvostuksen ja rakkauteni hänen työtään kohtaan, kun hän on meitä poikia ja tyttöjä perheessäni olevia sisaruksia kasvattanut. Ja aivan erityisesti haluan olla kiitollinen omalle äidilleni juuri siitä syystä, että hän on ohjannut meidät jo nuoresta asti Jeesuksen yhteyteen. En tiedä mitään sen suurempaa ja tärkeämpää kuin sen, että vanhemmat, isät ja äidit, ja monta kertaa juuri äideille lankeaa tämä osa, että he voivat neuvoa lapsiaan Jumalan yhteyteen, Jeesuksen seuraan. Niin kuten totesin tässä lukemassani Raamatun paikassa, Jeesus haluaa selkeästi osoittaa huolenpitonsa omalle äidilleen. Ja näinhän sen tulisi olla meidänkin keskuudessa. Jo vaikka meillä omat äitimme ehkä ovat muuttaneet ajan rajan tuolle puolelle, mutta onhan meillä monilla vaimomme elossa tai tyttäremme, lapsemme, jotka hekin voivat olla äitejä omille lapsilleen. Ja ei se ole väärin, jos me muistamme näitäkin meidän omia puolisoitamme tai lapsiamme, tyttöjämme, jotka ovat äitejä. Ja osoitamme heille kunnioitusta ja kiitollisuutta sitä työtä kohtaan, mitä he ovat tehneet ja tekevät omien lastensa parissa. Ja näin ollen osoitamme sitä samaa huolenpitoa heitä kohtaan, kuin mitä Jeesus osoitti omaa äitiään kohtaan. Radio-ohjelmassa kerroinkin sen pienen hauskan tapauksen, jossa pikkupoika oli pyhäkoulussa oppinut asioita Jeesuksesta. Äiti oli häntä vienyt pyhäkouluun, kehoittanut häntä menemään sinne, ja tämä poika oli oppinut uusia asioita Jeesuksesta. Sitten eräänä päivänä tämä poika pääsee mukaan pyhäkoulun näytelmään. Ja tuossa näytelmässä hänelle annetaan vuorosanoja, joita hänen tulee opetella ulkoa. Mutta kuinka ollakaan, kun tämä suuri hetki koittaa ja vanhemmat istuvat yleisön joukossa ja lapset esittävät tätä näytelmää, niin sillä hetkellä juuri tällä pikkupojalla unohtuu ne vuorosanat, jotka hänen olisi muistettava. Äiti istuu etupenkissä ja katsoo poikansa ja yrittää suun liikkeellä kuvata niitä sanoja, mitä hänen tulisi muistaa, mutta ei poika siitä saa selvää. Sitten äiti viimein kuiskaa ne sanat, jotka pojan tulisi muistaa. Hän sanoo, sanat ovat, minä olen maailman valkeus. Ja heti pikkupojan silmä kirkastuu ja reippaalla äänellä hän sanoo, minun äitini on maailman valkeus. No yleisö purskahtaa nauruun, mutta he ymmärtävät sen, mitä tässä tapahtuu, että pojan olisi tullut sanoa Jeesuksesta, minä olen maailman valkeus. Sen sijaan hän tuo tämän esille, minun äitini on maailman valkeus. Mutta kun tarkemmin ajatellaan tuota asiaa, niin todellakin tälle pikkupojalle se onkin niin. Hänen äitinsä
hänen elämässään, hänen pienissä ympyröissään, hänen arkipäivän keskellä, ehkä sairauden ja kuumeen polttaessa, ehkä nälkäisenä ollessa, kipuja tai mitä tahansa kokeneena, äidin läsnäolo, lohdutus ja mukanaolo on hänelle kaikkein tärkeintä, mitä hän voi kokea. Ja suurella syyllä tämä pikkupoika voi todeta, että äitinsä on hänelle maailman, koko hänen maailmansa valkeus. Mutta mehän tiedämme kuitenkin Jumalan sanasta, että äiditkin on Jumalan luomia ja heidän yläpuolellaan kaikesta siitä äidin rakkaudesta huolimatta on vielä suurempi jumalallinen rakkaus, Jumalan rakkaus ja huolenpito meitä ihmisiä kohtaan. Jos maalliset äitimme ovatkin huolehtineet meistä niin hyvin, että voimme kiitollisina muistaa heitä ja kiittää heitä, kunnioittaa heitä, heidän muistoaankin, niin silti vielä Jumalan huolenpito, Jumalan rakkaus meitä ihmisiä kohtaan on vielä jotain suurempaa. Ja sen Jeesus nimenomaan opettaa tässä tai osoittaa tässä Raamatun paikassa. Hyvä katselijani, tahdon tänä päivänä rohkaista sinua etsimään mahdollisuutta kunnioittaa joko omaa äitiäsi, jos hän on vielä elossa, tai omaa puolisoasi, joka on myös lastesi äiti, tai sitten omaa tytärtäsi, joka on kenties jo lasten lapsiesi äiti. Osoittaa heille kiitollisuutta, huolenpitoa, rakkautta ja antaa tunnustus siitä työstä, mitä he ovat tehneet. He ovat todella ansainneet tämän suuren huomion osoituksen, ei ainoastaan nyt äitien päivän aikaan, vaan useamminkin kuluvan vuoden aikana. Muistakaamme heitä ja ennen kaikkea rukoilkaamme heidän puolestaan, että he voisivat edelleenkin olla sillä tiellä neuvomassa lapsia, ohjaamassa lapsia, hoitamassa heitä ja jos mahdollista, niin kuin rukouksemme on, neuvomassa heitä Jeesuksen yhteyteen. Hyvät äidit, vaikka äitienpäivä on jo takanapäin, juhlimme eilettäin äitienpäivää. Tahdon kuitenkin tässä yhteydessä vielä toivottaa teille kaikille oikein runsasta Jumalan siunausta, hänen rakkauttaan, hänen huolenpitoaan. Siunatkoon taivaan Jumala teitä kaikkia ja Jeesuksen osoittamalla huolenpidolla huolehtikoon teistä, teidän arjestanne, teidän juhlastanne. Näillä sanoilla tahdon tervehtiä teitä. Hyvät äidit, rukoillaan yhdessä. Taivaallinen Isämme, me kiitämme sinua sinun armostasi jokaista ihmistä kohtaan. Jeesus, me kiitämme sinua siitä rakkauden osoituksesta, mitä sinä teit koko ihmistä kohtaan antamalla oman henkesi meidän edestämme. Aivan erityisesti me tänä päivänä kiitämme sinua, kaikkivaltias Jumala, jokaisesta äidistä, joka huolehtii ja on huolehtinut lapsistaan, lasten lapsistaan. Ja aivan erityisen kiitoksen annamme sinulle niistä äideistä, jotka ovat neuvomassa lapsiaan ja lasten lapsiaan, omia omaisiaan, sinun yhteyteesi. Siunaa ja varjele heitä kaikkia. Anna heille voimaa päivittäin. Ja Herra, myöskin rukoilemme kaikkien sinun omiesi puolesta, jotka ovat sinulle rakkaita, ja myöskin jokaisen ihmisen puolesta, joka ei vielä sinua tunne. Ole armollinen, anna heidän löytää tie sinun yhteyteesi. Näin siunaten, että itsemme ja toinen toisemme sinun armosi varaan, Jeesuksen nimessä. Aamen. Kulan seljänne.
ystävät, tässä oli tämänkertainen Heijastin ohjelmamme. Kiitämme teitä kaikkia mukana olosta ja toivotamme teille runsasta Jumalan siunausta. Kuulemien ja näkemiin jälleen ensi viikon maanantaihin.